Kylmäpihlaja -7, Itäkollinen 4, Selkeä 15, Tahkoluoto -9, Itä 3, Pilvistä 23. Kristiinan kaupunki Karhusaari -9, Itä. Daniel Steen on oikealta nimeltään tämä heppu. DJ Fresh nimeä hän käyttää musiikkipiireissä. Hänen tuore sinkkubiisissä on Hot Right Now, jolla mukana on Olympia Dance. Pilastra Family, дополнительный. Laaksosen viikon teho. Tuon biisin rinnalla meikäläisen teho on kyllä vähän masentavan kuuloinen, koska se on aika synkkä tarina rakkauden loppumisesta, se meikäläisen teho biisi. Se on Daily-niminen artisti Britteen saarilta Smoking Gun -kappaleella. Kommenttia ylex.fi -osoitteessa tai tekstiviestillä. Oma nimi, kenen teho, tehokommenttisi. Lähetä viesti numeroon 17176. Kaikkien viestien hinta on 40 senttiä. Niin kyllä, eli voit soittaa suoraan.